Kehitimme Edada-hankkeessa matematiikan oppimista tukevia pelillisiä materiaaleja ja tutkimme niiden hyödyllisyyttä. Pelit osoittautuivat tehokkaiksi ja suuri osa oppilaista koki ne myös kiinnostaviksi ja motivoiviksi. Erityisesti oppilaiden taitotasoon sopeutuvat pelit edistivät oppimista ja motivaatiota. Pelihahmot tarjosivat oppilaille visuaalista palautetta ja tukea, mikä lisäsi kiinnostusta ja oppilaiden uskoa omiin kykyihinsä. Tutkimme oppimispelejä myös aivokuvantamalla ja saimme selville, että pelit synnyttävät tunnerikkaita oppimiskokemuksia. Hankkeemme tulokset ovat hyödyllisiä erityisesti oppimateriaalien tuottajille.